Tervetuloa mukaan! Käydään tässä oppaassa läpi tenttitilan viralliset säännöt, ihan selkeästi ja yksinkertaisesti. Kun nämä on hallussa, niin sun tenttipäivä sujuu varmasti paljon rennommin, ja voit keskittyä siihen, mikä on olennaisinta, eli itse tentin tekemiseen. Aloitetaan ihan perusasiasta, eli siitä, millainen paikka tenttitila oikeastaan on. On tosi tärkeää ymmärtää sen virallinen luonne, koska kyseessä ei ole mikä tahansa opiskelutila. Ja ensimmäinen ja ehkä tärkein huomio on tämä. Koko tila on tallentavan videovalvonnan alla. Tämä tietysti korostaa sitä, miksi sääntöjen noudattaminen on niin äärimmäisen tärkeää. No niin, seuraavaksi siirrytään ihan käytännön asiaan, joka koskee ihan jokaista tenttiin tulevaa opiskelijaa. Eli sun pitää pystyä todistamaan henkilöllisyytesi, jos sitä kysytään. Ja tähän kelpaa kaksi asiaa. Joko ihan virallinen, voimassa oleva kuvallinen henkilökortti tai sitten virallinen opiskelijakortti. Kannattaa siis tarkistaa jo kotona, että jompikumpi näistä on varmasti mukana ja valmiina näytettäväksi. Okei, nyt päästään ehkä siihen kaikkein kriittisempään osioon. Eli mitä sinne tenttitilaan ei saa viedä? Tähän kannattaa kiinnittää ihan erityistä huomiota. Tämä lista on siis ehdoton, eli matkapuhelin, ihan kaikenlaiset kellot, siis myös älykellot ja tavalliset rannekellot, laskimet, mitkään paperit tai opiskelumateriaalit, eväät tai juomat, ne kaikki on kielletty. Sama juttu päällysvaatteiden kuten takkien ja ihan kaikkien laukkujen kanssa. Lyhyesti sanottuna kaikki henkilökohtainen tavara on jätettävä ulkopuolelle. Yksinkertainen sääntö on, että mitään ylimääräistä ei tuoda sisään. Piste. No, minne ne kaikki kielletyt tavarat sitten laitetaan? Älä huoli, tähän on olemassa selkeä ja pakollinen ratkaisu. Prosessi on todella simppeli. Ensin etit ne lokerikot, jotka löytyvät sieltä tenttitilan ulkopuolelta. Sitten laitat kaikki ne kielletyt tavarat sinne lokeroon ja kolmas, tosi tärkeä vaihe, lukitse lokero huolellisesti ennen kuin menet sisään tenttitilaan. Ja hei, tässä vielä pieni, mutta hyödyllinen käytännön vinkki. Jos olet menossa tenttimään nimenomaan Agoran tilaan, niin siellä lokerikko toimii ilman kolikkoa, eli ei tarvitse murehtia, onko sopivaa kolikkoa mukana. Selvä. Kerrataanpa vielä ihan lopuksi ne kaikkein tärkeimmät pointit. Tällainen nopea tarkistuslista, että kaikki on varmasti muistissa. Tässä se näkyy hyvin selkeästi, mitä vaaditaan. Henkilöllisyyden todistaminen ja kaikkien tavaroiden laittaminen lukittuun lokeroon. Mitä on kielletty? No kaikki muu, puhelimet, kellot, paperit, ruuat, takit, laukut. Periaate on yksinkertainen. Astu sisään ilman mitään ylimääräistä. Ota mukaan ainoastaan henkilöllisyystodistuksesi ja tietenkin kaikki se osaaminen, mikä sulla on päässä. Joten, oletko nyt valmis tenttitilaan? Kunhan pidät nämä ohjeet mielessä, kaikki sujuu varmasti hyvin ja voit keskittyä rauhassa siihen olennaiseen. Tsemppiä tenttiin!